великого Господина и Отца нашего Пимена, святейшего Патриарха Московского и всея Руси, и свято-троицкие Сергиевы лавры, священно архимандрита, да поменет Господь Бог во царстве Своем всегда, ныне и присно, и во веки веков. Преосвященные митрополиты, архиепископы, епископы и весь священнический монашеский чин, и притчен церковный, братью святого храма сего, вас и всех православных христиан, да помянет Господь Бог во царстве Своем, всегда, ныне и присно и во веки веков.
Very good morning from Finland. Oikein hyvää huomenta kaikille. And a very pleasant solstice day to all of our sisters and brothers. Oikein ihanaa siunattua talvipäivän seisauspäivää kaikille rakkaille siskoille ja veljille. If I could be sending the video image from around our surroundings at the moment, I would do it. Jos voisin lähettää videokuvaa teille, lähettäisin sen ilomielin. It is so very beautiful here. You know that last 4 years we haven't had any snow during the Christmas. But now we have like old-fashioned real Christmas day. It is totally, and everything is covered totally under beautiful snow. All the trees, if you have those postcards, where you see that the sceneries which are full of white snow and all the trees are covered. And there is peace. It is exactly like that what we have at the moment. Vihdoinkin täällä etelässä meilläkin on lunta. 4 viime vuoteen meillä ei ole täällä ollut joulun aikaa lunta, mutta nyt on kaikki puut on ihanasti valkoisia ja hiljaisuudessa metsä lepää. We have of course some animals because we are living very near, or we actually are in the forest, and all the little birds are coming to be fed, and we have rabbits around and deers around. So it is really beautiful, and it is reflecting now how the Christmas for us, for the Nordic people, is. Kaikki näyttää siltä, kuten meille Pohjolan ihmisille yleensä joulu on. So we have to remember now that when we are approaching the Christmas in Christianity, but the real Christmas day is today. Meidän täytyy muistaa, että kun lähestymme nyt kristillistä joulua, niin tämä talvipäivän seisaus on varsinainen joulupäivä. The Christmas is celebrated because of the birth of the Christ, but today the Sun King is planetary, going to be born again. Mutta tänä päivänä syntyy itse aurinkokuningas, koska joulu on Kristuksen syntymäjuhla. All the Christs are Sun Kings. Kaikki Kristukset ovat aurinkojumalia tai aurinkokuninkaita. It is a pity in that sense that we have lost the connection, that we don't have a time in silence today. On vahinko, että meillä tänä päivänä ei ole aikaa hiljaisuuteen ja olemme menettäneet vanhan yhteyden. And there are certain reasons why this 24th is the so-called Christmas Eve, on määrättyjä asioita, minkä takia 24. on jouluaatto. But in real, if anyone ever can afford it, and it is suiting to this busy Western schedule, that one could have the whole week in silence. Jos kellä on mahdollisuutta joskus tähän länsimäiseen kiireiseen aikatauluun satuttaa, että olisi koko viikko hiljaisuutta. We were learning last month, the Sagittarian month. Actually, we still are in the last degrees of Sagittarius. We were learning that Sagittarius is the sign of silence. It really finds the silence. Viime viikolla, kun puhuimme, taikka viime kuussa, kun olemme puhuneet itse jousimiestä, jousimies on tuo hiljaisuuden merkki, jossa löydetään hiljaisuus. But in Capricorn you really go into the depth of silence. Mutta Kaurissa menemme todellakin
hiljaisuuden syvyyteen. We can think about the cave of initiation. Voimme ajatella initiation luolaa. Well, in this image by Jofre you have a cave underneath the rock. Tuossa kallion sisällä on tuo luola Jofran kuvassa. Before that there is that old man which is indicating Saturn. Tuon edessä on tuo vanha mies, joka ilmentää Saturnusta. But the Saturn is the ruler of Libra, the highest ruler, and in Saturn, if you think about the rings are indicating the ring pass not, and it is indicating the center, and in the center we find that point of silence. Ja tuossa hiljaisuudessa me löydämme, Saturnuksen renkaiden sisällä hiljaisuudessa, me löydämme tuon hiljaisuuden pisteen. I want to tell you one experience. We were yesterday in just fantastic a cappella concert, and this group was so professional. Their harmonies and the tuning of the voices was incredible. Eilen olimme a cappella-konsertissa, joka oli aivan uskomattoman taidokas. Nuo äänet oli niin tarkkaan hiottu yhteen ja harmonisoitu, että se oli ikään kuin kone olisi tehnyt. It was like some machines would have been functioning. The voices were incredible. And what happened in that harmony? I have had an experience once when I was in Lapland, and Lapland is a very quiet place because there is a lot of wilderness. You don't have any modern sounds. It is just deep silence. Kerron erään kokemuksen, jonka koen tuolla Lapissa kerran, jossa oli syvä hiljaisuus. You know that our country is ruled by Capricorn as a rising sign. Tiedätte, että maamme on Kauriin energioiden alainen. And it was night, and there was a beautiful dark night and starry sky. Oli hiljaisuus, yö ja yllä tähtitaivas. And something happened because it was very cold at the same time. Oli erittäin kylmää ja jotakin tapahtui. It was like the whole atmosphere, the skies were breaking. Oli kuten taivaat olisivat särkyneet. The silence was so intense that it broke through something, and I had heard about the symphony of the spheres, and that was something that I experienced. I cannot explain it other ways. I heard amazing symphony, the harmony in my ears. Kuulin korvissani jonkun ihmeellisen syvän sinfonian, kun tuo hiljaisuus rikkoi hiljaisuuden. And yesterday I was realizing that my experience of these voices were the similar. That there were points of harmony so deep that it reminds me about the deep of silence, depth of silence. Tuo harmonia oli niin ihmeellinen näissä äänissä, että se muistutti minua hiljaisuudessa olevasta hiljaisuudesta. And something happens there. Something happens to our consciousness. It is shifted immediately. Ja samalla tapahtuu tietoisuuden kohoaminen aivan samalla. It is like this peak experience of Capricorn. We see here the Capricorn on the top of the mountain. Me näemme nyt tuossa Kauriin, joka on vuoren huipulla, ja tuolla vuoren huippukokemuksessa tapahtuu jotain samaa. There's something where the light can break through. Tapahtuu jotain, missä valo voi läpäistä.
on the peak of the mountain after push of initiation, tuon initiaation työntö, joka on tapahtunut, the demand to reach it, ja tuo sisäinen käsky löytää, to go through the clouds, the fog, mennä sumun ja pilvien läpi, and reach the point, reach the peak, which is created by the harmony around. Tuo piste, joka syntyy harmoniasta ympärillä. Those things we can take now into this day. Today is going to be one kind of peak of the year. Tuon me voimme ottaa itseemme mukaamme. Tänä päivänä on yksi tällainen vuoden kohokohta, huippukohta. If we are able to hold on our point of tension above the mountain, on the peak of the mountain, in the center of the Saturn's rings, then the supernal light can break through. The silence breaks into the harmony. Jos me voimme ylläpitää tuota hiljaisuutta itsessämme niin, että tuo harmonia voi rikkoa tilan. We, as the experiencer, the one who is experiencing, will reflect then and become the channel for this divine presence. Ja silloin siitä kokijasta tulee jumalallisen läsnäolon välittäjä. The group is supposed to be the transmitter of the divine presence. Ryhmän tulisi tulla jumalallisen läsnäolon välittäjäksi. Capricorn is the sign of humility. Kauris on nöyryyden merkki. I was talking from that group with the bass, who had so amazing voice, so amazing, and I am not musician, but now I have to ask from Michael, what was this note he was hitting? It was below the Russian bass, low C, something like low F, low E. It was incredible. Did people hear what you were saying? I hope so. It was far lower than a Russian bass. So Michael is explaining that way, that it was far more lower than the Russian bass, low E or lower even. It was so low. The lowest note any choir sings ever. It was so low that you will never hear that low note in the choirs even. Se oli niin tuo basso, joka oli tuossa ryhmässä, niin hän pystyi vetämään sellaisen alaäänen, alemman een, mitä ylipäätänsä ei edes kuoroissa ole. It is this kind of low note which can break the matter. Se oli sellainen matala ääni, joka voisi rikkoa materian. And that is humility. I talked with him and he was telling about one has to have humility when one is singing or one is facing the audience. Ja hän sanoi, että ihmisellä tulee olla nöyryyttä, kun ihminen laulaa ja on yleisön edessä. And that is the key thing about Capricorn. That when we are able to hit the note of humility, it will break the matter around. Kun me pystymme särkemään tuon nöyryyden nuotin, niin se rikkoo materian ympärillä. And in initiation this is happening, the shift of the consciousness and the matter, how the earlier the history was built upon, now starts a new life. And that is the new life is the key thing in Capricorn, but before that is the humility. Capricorn is the sign of humility.
Kauris on hiljaisuuden merkki ja meidän tulee oppia kaurissa tuo hiljaisuus ja tuo nöyryys niin, että se materia, entisen ajan, historian materia särkyy ja alkaa täydellisesti uusi aika. When we will of course can think that the third decree is like that, the point where the old history is broken. Me voimme ajatella, että kolmas vihkimys on se, missä tuo tilaa särkyy. But every single initiation is such that the earlier stage is going to be broken. Mutta vihkimykset yleensä ovat sitä, että aikaisempi tila särkyy. So let us imagine that on the top of the mountain of karma, of initiation, nyt virittäytykäämme siihen, että tuon vuoren huipulla, karman vuoren huipulla, find yourself, löydä itsesi in the silence, hiljaisuudessa. On your knees, polvillasi. And turn in the heart, the cave in the heart. Ja virittäydy luolaan, sydämessä olevaan luolaan. Be in the cave of initiation. Ole vihkimyksen luolassa.
In the cave we are supposed to find the Christ. Luolassa meidän tulisi kohdata Kristus. This is the whole idea of solstice. Tämä on koko seisauksen idea. On this imaginatory mountaintop, we are closer with the divine presence. Tuon vuoren huipulla me olemme lähempänä läsnäoloa. If you have had ever some kind of even semi-experience to being on the top of the mountain or hill or something, that you have this 360 degrees vision around you. Jos olet ollut, on vaikka edes pieni kokemus siitä huipulla olemisesta, jossa on 360 astetta ympärillä. And try to make that experience to return. Pyri saamaan se kokemus takaisin. That is something about the presence, that we have the vision, even though Capricorn is not exactly the sign of vision, but we can think about the unicorn and its horn, which is very much related to the third eye and the whole mystery of the eye. So we don't go to that, but the idea of deep vision, and that is what presence brings, the real vision. Tuo läsnäolo tuo syvän kokemuksen, vaikka jousimies on näkemisen vision merkki, niin kauris on myös jollain lailla, jos ajattelemme yksisarvisen sarvea, joka ilmentää tai ohjaa meidät kolmannen silmän yhteyteen, mutta nyt emme mene tuon silmän mysteereihin, mutta näkemiseen. And we are still in the last moments of Sagittarius. Me olemme viimeisen jousemiehen energioiden alaisia. So you can use that for yourself. Try to hold that vision with the presence of the Christ. Yritä ylläpitää tuota visiota Kristuksen läsnäolossa. During the Christmas time, and maybe because of the so strong presence of the spirit of peace, also the presence of Christ is amazingly near. Onko sen tähden, että Kristuksen energiat ja läsnäolo on läheistä, koska rauhan hengen vaikutus on myös erittäin voimallinen. But now, before the full moon moment, which is going to be tomorrow, but it is in the evening, so we started our process like 8 hours before, technically 3 days before the full moon, or 2 days before the full moon day. So anyway, these sacred energies are available, and try to tune in, try to really respond to the vibrations of the Christ. Because today is this magical day. Koetat koko päivän, jos vain mahdollista, niin virittäytyä Kristuksen energioihin ja vastata niihin, jos vain mahdollista. Koska tänään on se varsinainen syntymäpäivä. This is the day of mysteries. Tämä on mysteereiden päivää. The soul works and the whole humanity is unconscious about that. Hierarchy is in deep work at the moment. Hierarkia on syvässä työssä tällä hetkellä. So we will align on the mountaintop with this great hierarchy, the great white brotherhood. Virittäydymme hierarkiaan, suuren valkoiseen veljeskuntaan. Capricorn opens the way, the door to hierarchy. Kauris aukaisee tien hierarkiaan. So be attuned with the Master and with the Christ. Ole virittäytyneenä mestareihin ja Kristukseen. So become imbued with the energy and quality of the hierarchy.
Tule valaistuksi tai täytetyksi hierarkian energioilla ja laadulla. So what is the energy and quality of the hierarchy? Mikä on hierarkian energia ja laatu? And thus become the transmitter of the sign of Capricorn. Ja täten tulee kauriin merkin välittäjäksi. And be in silence. Ja ole hiljaisuudessa. And in that silence, we greet our sisters and brothers. Ja tuossa hiljaisuudessa tervehdimme sisariamme ja veljemme. We greet all the workers of light. Tervehdimme kaikkia valotyöntekijöitä. We salute all the men and women of goodwill. Tervehdimme kaikkia hyvän tahdon miehiä ja naisia. We salute this great work which is done on earth. Tervehdimme tuota suurta työtä, jota tehdään maan päällä. With joy. And we salute also the angel kingdom. Ja tervehdimme myös enkelikuntaa. Thank you.
This is sacred time. Tämä on pyhyyden aikaa. Hopefully we all can feel it in our emotional body, but in our mind as well. Toivottavasti voimme tuntea sen tunnekeossamme, mutta myös mielessämme. Hopefully this sacredness is touching our minds. Toivottavasti tuo pyhyys koskettaa mieliämme. Align now with your blue rose triangle. Virittäydy nyt sinisen ruusun kolmioon with love and will to protect. Rakkaudella ja tahdolla suojata. And with your other triangles, if you have those, ja myöskin toisiin kolmioihin, jos sinulla on muita kolmioita. And we remember how the triangle is the symbol of the soul. Muistamme kuinka kolmio on sielun symboli. Which is related to manifestation, joka liittyy manifestaatioon. And the work to be done on earth. Ja työhön, joka täytyy tehdä maan päällä. Those three aspects, the will, the love, and the light or intelligence working together, jossa tahto, rakkaus ja valo taikka älykkyys työskentelevät yhdessä. And wisdom is directing everything into great consummation. Ja viisaus johtaa meidät suureen täydellistymiseen. Capricorn is one of those signs of consummation, bringing something to the end. Kauris on suuren täydellistämisen merkki, joka vie loppuun, saattaa loppuun. Visualize in the center of the triangle the Christ, the point in the center. Visualisoi nyt tuon kolmion keskelle Kristus. In all of your triangles, kaikkien kolmioitesi keskelle. Sound now once your name and the name of the month. Nyt lausu kerran nimesi ja tämän kuukauden nimi. The month for this month was Satya, the truthful. Ja tuo nimi tälle kuukaudelle oli Satya, hän joka on todessa totuudenmukainen. Capricorn, the coming month is going to be these energies which are supporting the group progress. Kauris johtaa meidät ryhmän edistymiseen. You can think about like the earlier signs have been working within in one individual self, but in Capricorn we shift. The one self becomes the group. Edelliset merkit ovat ikään kuin yksittäisen oppilaan ponnisteluja, mutta Kaurissa siirrymme tähän yksilöön, joka on jo ryhmä. The group progress. Imagine how we are working here and there on the planet. Näe kuinka työskentelemme siellä täällä ympäri planeettaa.
every one of us, sounding our sacred names and thus building the chalice of consciousness. Lausuen nimiämme siellä täällä ja täten rakentaen maljaa, tietoisuuden maljaa, into which the great divine energies of Christ consciousness can descend, johon jumalalliset Kristus-tietoisuuden energiat voivat laskeutua. And thus we align with the five-pointed star danced by planet Venus in the sky. Virittäydymme nyt viisisakaraiseen tähteen, jonka tanssii Venus taivaissa. This star is formed during 8 years. Tuo tähti muodostuu 8 vuoden aikana. Five-petaled lotus. Viisisakarainen tähti. Viisisakarainen lotus. Five-petaled rose. The symbol of the mother, or Mary, or Marys. Viisisakarainen ruusu, joka on äidin symboli, taikka Marian symboli, taikka Marioiden symboli. A very sacred and very mysterious symbol. Hyvin pyhä ja mysteerinen symboli. See the five-pointed star, and in the center now the blue rose, indicating, symbolizing how the group becomes the five-petaled indigo rose. Symboloiden kuinka ryhmästä tulee viisisakarainen indigo ruusu. We bless the work that we are doing. Siunaamme työn, jota teemme. In your mind, envision how 2025 we are offering our work to Christ. Nähden kuinka vuonna 2025 lahjoitamme tämän työn Kristukselle. And also our Christ child is going to be 12 years old. Ja kuinka Kristus lapsestamme tulee 12-vuotias. And he took, when he was 12 years old, the leadership, we can say leadership of humanity. Kun hän oli 12-vuotias, hänet vietiin temppeliin ja hänestä tuli, voimme sanoa, ihmiskunnan johtaja. The leader of hierarchy, hierarkian johtaja. We bless the work and we bless our sisters and brothers. Siunaamme työn ja sisaret ja veljet. We bless our sisters. Siunaamme sisaremme. I bless you, my beloved sisters, the mothers of the Christ. Siunaan teidät, kallisarvoiset sisareni, Kristuksen äidit. We bless the brothers. Siunaamme veljet.
I bless you, my beloved brothers, the protectors of the Christ. Siunaan teidät, kallisarvoiset veljeni, Kristuksen suojelijat. From the point of light within the mind of God, let light stream forth into the minds of men. Let light descend on earth. Valon lähteestä Jumalan mielessä, virratkoon valo ihmisten mieliin, laskeutukoon valo päälle maan. From the point of love within the heart of God, let love stream forth into the hearts of men. May Christ return to earth. Rakkauden lähteestä Jumalan sydämessä, virratkoon rakkaus ihmisten sydämiin. Virratkoon, palatkoon Kristus päälle maan. From the center, where the will of God is known, let purpose guide the little wills of men, the purpose which the masters know and serve. Keskuksesta, jossa Jumalan tahto tunnetaan, ohjatkoon tarkoitus ihmisten pieniä tahtoja, se tarkoitus, jonka mestarit tuntevat ja jota he palvelevat. From the center, which we call the race of men, let the plan of love and light work out, and may it seal the door where evil dwells. Keskuksesta, jota me kutsumme ihmisroduksi, rakkauden ja valon suunnitelma toteutukoon, ja se sinetöiköön oven, jonka takana paha asuu. Let light and love and power restore the plan on earth. Valo, rakkaus ja voima, palauttakoot suunnitelman päälle maan. Repeat your sacred name 108 times. Lausun nyt pyhän nimesi 108 kertaa.
So, dearest friends, sisters and brothers, today is the very sacred day of the solstice. Tänään on, rakkaat sisaret ja veljet, ihana seisauksen päivä. This is the longest night. Tämä on pisin yö. It was said in our Nordic tradition that this night was the night when also the evil spirits were torturing humanity. Sanottiin täällä pohjoisessa tänä yönä ihmiskuntaa kiusasivat pimeyden olennot, koska tämä oli vuoden pimein yö. So I think that you can see these counterforce acting. It's always when you have peak experiences or peak points. It's always that these counterforces, they have to come to test us. Meitä täytyy tulla vastavoiman aina testaamaan. Aina kun on näitä huippukokemuksia tai huippuvaiheita, niin tämän pimeyden täytyy tulla. It is some kind of law. It must come. And that is testing us from the goats from the sheep. Ja tuo testaa vuohet lampaista. So in that sense, when we learn to be grateful about all kinds of challenges and hindrances, all kinds of tests, then we have learned the lessons of the Capricorn. Kun me opimme olemaan kiitollisia kaikista vastatuulista ja haasteista ja vastuksista, silloin olemme oppineet kauriin läksyn. We have learned the lesson of humility. Olemme oppineet nöyryyden läksyn. So with these seed thoughts, we are going into the sacred time of the solstice. Näillä ajatuksilla me menemme tuohon pyhän seisauksen aikaan, talvipäivän seisauksen aikaan. Having this idea of conquering the hindrances, pitäen mielessämme kaikkien esteiden voittaminen. And the oneness with the Sun God, ykseyden aurinkojumalan kanssa. Opening the gate to hierarchy, avaten tien hierarkiaan. And the name is the mystery of life. Ja nimi on elämän mysteeri. And one little information I want to give, pieni informaatio ennen kuin lopetamme. And I'm sorry that this message didn't come earlier for you, only yesterday, that we are going to have before the solstice particular private short alignment and pre-work for the solstice today starting at 8:30 p.m. GMT, and that is for Blue Rose group only. And that is the same way as we have had for some years. Anteeksi, ettemme ehtineet lähettää tuota tietoa aikaisemmin, se oli tippunut pois. Meillä on mysteeripalvelus ainoastaan sinisen ruusun ryhmälle, joka alkaa 22:30 tänä iltana. And please welcome to this broadcast for working together, preparing the space, the field for the rest of the group. Toivotamme teidät kaikki tervetulleeksi valmistamaan tilaa, sisäistä tilaa muulle ryhmälle 22:30, 8:30 p.m. GMT. And I have to say, Merry, Merry Christmas. This is the real Christmas day. Ja nyt oikein hyvää joulua. Tämä on todellinen joulupäivä. Namaste from Finland. Ja namaste täältä etelästä. We visualize the indigo star of
Venus, Sri Lakshmi, in the center, our group, the group of blue rose. Visualisoimme sinisen, indikon sinisen, Lakshmin tähden, Venuksen tähden ja ryhmämme sen keskellä. Oh, holy night, the stars